Sun morjesta ja tämmöstä auraa. Se on tuossa menu. Sitten täällä on kehittäisi. Avokaan. Burgerilla, että nää on helvetin hyviä kyllä. Ja. Niin, mutta kato hinta. Kato hinta oikeesti. Täh. Oho. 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 No, 50 euroa annos. Tai 55 euroa annos. Vaan. 56. Mitä se sieltä? Mitä se on? Ollaan pihviä. Mitä steikki täällä? Tästä on tuo pepper steak, naudan sisäfilettä, pekonia, pippurikastiketta, lohku, perunoita. 30, se olisi. Mikä? Sitä vaikkakin. Mikä? Ripsee. Ei. Mitä sitten? Ei tortilla. Ei. Sweet ending. No. Iso jäätelö. Se on sitten jälkiruoka. Mutta se on joku muu iso jälkiruoka kuin jäätelö. Tuo on kyllä suolaiset hinnat kuitenkin, että... Kultasepä liikkeessä pitäisi käydä tuossa, mutta ei siitä sen. No, otetaan ensiksi vähän tässä joo. Kippistä. Joo, otetaan vähän kippistä. Vähän otetaan kippistä tähän kippistä. Elikkä tämmöinen paikka Antonio Plaza. Ja hieno ravintola, että ei tässä mitään, että hällättiin. Mutta näin kuvin. Ja näihin tunnelmiin. Näin. Putuu.